Kiitos puheenjohtaja ja kiitos tilaisuuden järjestäjille mahdollisuudesta päästä tänne puhumaan. Mulla on ollut tilaisuus olla itse asiassa tässä mieliohjelman suunnittelussa ihan THL:n alusta asti mukana. Ja ihan niin kuin Liisa-Maria tuossa alussa totesi, niin siellä oli paljon erittäin hyvää työtä tehty niin kuin pohjalle ja sitten lähdettiin konkretisoimaan ja operationalisoimaan ja tekemään niin kuin varsin niin kuin vahvasti johdettua ohjelmakokonaisuutta, jota on nyt sitten vaalittu eri paikoissa niin THL:ssä kuin STM:stä on ohjattu ja erityisesti toimeenpantu vahvasti ja hyvin siellä maakunnissa ja alueilla. Et sikäli kovin mielellään tietysti tulee kuulemaan, että mitä näille asioille nyt kuuluu, kun on itse ollut vähän kauempana viime aikoina. Mutta nykyisin mulle annetaan aina hirveän vaikeita puheenvuoroja jostain syystä, ja joskus mä yritän niitä muuttaa, mutta nyt tätä mä en yrittänyt muuttaa, mä yritän nyt vastata ihan tähän puheenvuoroon, mikä minulle annettiin, eli miten THL asemoituu sotessa erityisesti mielenterveys- ja päihdepalvelujen näkökulmasta. Mä nyt palautan tässä ihan aluksi vaan mieliin tämän THL:n tehtäväkentän, joka on laaja ja mielenkiintoinen, ja se voi niin kuin kiteyttää siihen, että me THL-läiset, me ollaan täällä siksi, ja että me edistetään suomalaista hyvinvointia ja pyritään vähentämään eriarvoisuutta. Ja se on ihan hyvä missio, on mukava tulla töihin tavallaan näin laajalla missiolla. Sitralla on vielä meitä laajempi missio, mutta niin kyllä tässäkin riittää haastetta. Mä yritän tosiaan nyt sitten katsoa tätä tavallaan niin kuin siitä näkökulmasta nyt, että minkälaisia toisaalta, mitä tehtäviä ja kokonaisuuksia asioita me jo nyt hoidetaan olemassa olevan lainsäädännön perusteella, minkälaisia uusia asioita meille tulee nyt ihan järjestämislainsäädännön myötä, ja pikkusen valotan myös sitä, että minkälaista tutkimustoimintaa THL:ssä tehdään tällä hetkellä. Ja sitten nostan erilaisia esimerkkejä siitä, että miltä mielenterveys- ja päihdepalvelujen tilanne tällä hetkellä näyttää noin niin kuin esimerkkejä valossa. Meidän lukuisat asiantuntijat on auttanut mua kokoamaan tätä esitystä ja laittamaan tänne sitten erilaisia asioita. Voin nyt ihan aluksi sanoa, että THL:n asiantuntemus on kyllä niin kuin tehokäytössä, täsmäkäytössä joskus. Joskus mekin koetaan, että ei ihan niin kuin riitetäkään kaikkeen siihen kysyntään, mitä meillä olisi ollut, mutta että parhaamme tehdään, jotta paitsi että meidän laaja-alainen asiantuntija olisi käytössä, mutta näinä aikoina ehkä erityisesti vielä ihan siihen, että se olisi ihan niin kuin täsmäkäytössä, että me pystytään esimerkiksi ministeriötä palvelemaan ihan niissä eksaktissa kysymyksissä ja asioissa, joita meille tulee. Eli THL toki tukee vahvasti sote-uudistuksen valtakunnallista valmistelua ja varautuu tukemaan sote- ja maakuntahallintoa uudistuksen jälkeen. Toisaalta sitten tulevaisuudessa meillä on nykyistä laajempi rooli osana valtakunnallista palveluiden ohjausjärjestelmää. Siellä on suunniteltu meille ihan spesifi rooli, jota käyn tarkemmin läpi. Ja sitten toisaalta meillä säilyy edelleen asiantuntijalaitoksen tehtäväkenttä jokseenkin siinä kokonaisuudessa, mitä se on nyt ollut. Ja sittenhän meillä on tullut myös erityisesti mielenterveys- ja päihdepalveluja, vähän tangeeraavia uusia isoja kokonaisuuksia viime aikoina, josta nyt esimerkiksi voi mainita sen, että vankiterveydenhuolto on osa THL:n tai on THL:n alainen yksikkö, jossa on sitten ihan operationaalista toimintaa. Tässä on näitä meidän perustehtäviä, jotka on siis laajoja. Kerätään, tuotetaan tietoa, tutkimukseen perustuvaa tietoa ja asiantuntemusta laajasti Suomen väestön terveydestä, toimintakyvystä, hyvinvoinnista. Ja sitten tuossa alimmaisena täppänä on tuossa toi, että THL avaa kansalliset tietovarantonsa terveyden ja hyvinvoinnin tutkimukseen, kehittämiseen ja ohjaukseen. Ja tämä on hyvin ajankohtainen asia sikäli, että mä olen viime aikoina itse tehnyt aika paljon tätä meidän THL:n tutkimuskokonaisuuteen liittyvää selvittämistyötä, että on pohdittu, että mitä meillä tutkitaan, minkälaisia aineistoja meillä on, miten me saataisiin niitä paremmin käyttöön ja niin edelleen. Ja kiertänyt myös tosi paljon nyt maata, minulla on listalla 41 tämmöistä sidosryhmätapaamista, joista 27 on käynyt, en ihan kaikkia yksin, mutta suurimmassa osassa niissä on ainakin ollut mukana, niin
kyllähän se iso kuva näyttää nyt siltä, että tuota, vaikka meidän tutkijat ja asiantuntijat ovat erittäin hyvin verkottuneita kyllä sekä kotimaassa että kansainvälisesti, niin kyllähän THL:nkin aineistot on vahvasti alikäytettyjä edelleen. Eli sen suhteen pitää tehdä kyllä tosi paljon jatkossa vielä työtä, että me saadaan ne laajempaa käyttöä. Me on selvitetty tosiaan tässä nyt näitä THL:n tutkimuskokonaisuuksia. Me on tehty semmoinen yhteenvetoraportti tuossa, joka on kyllä saatavilla. Se ei ole vielä julkisesti meidän sivuilla, koska tämä sidosryhmäkierros on menossa, mutta me on tehty iso selvitys siitä, että mitä THL:ssä tällä hetkellä tutkitaan ja mitkä on meidän keskeisimmät niin kuin tutkimuskokonaisuudet. Ja päästiin sitten tällaiseen kuvaan, eli neljään yläkokonaisuuteen ja niiden alla sitten 14 alakokonaisuutta ja tuossa tuo metodologia tuossa vasemmalla. Tämän kuvan otan vain esimerkkinä siihen, että te, kun katselette tätä, niin näette, että tuo mielenterveys ja päihteet, että paitsi että sillä on yksi oma boksinsa tuolla, niin se on itse asiassa hyvin monessa, muun muassa tuossa hyvinvointitalouden kestävyys ja monessa muussa sitten mukana, että sitä katsotaan niin kuin laajasta ikkunasta tätä mielenterveys- ja päihdepalvelujen kokonaisuutta. Mutta sitten tässä ihan nämä uudet tehtävät, THL:n uudet tehtävät sote-laissa. Me toivottiin tässä valmisteluvaiheessa THL:lle roolia tässä valtakunnallisessa uudistuksessa ja sen ohjauksessa, ja nyt me on sitten saatu tai ollaan saamassa rooli, ja se on valtavan suuri ja haastava tehtävä, mikä me ollaan niin kuin saamassa, että ei sitä peljätä voi kyllä, mutta että tehtäväkokonaisuus on kova, mikä meille on nyt sitten asetettu. Siellä on sote-laissa määritetty kahdessa pykälässä näitä meidän uusia tehtäviä. Ja siellä sanotaan, että THL:n tehtävän on analysoida vuosittain maakuntien ja valvontaviranomaisten sote-palveluja koskevat raportit ja antaa STM:lle valtakunnallinen ja maakuntakohtainen asiantuntija-arvio siitä, vastaako palvelujen saatavuus väestön tarpeisiin yhdenvertaisesti sekä arvio palvelujen kustannusvaikuttavasta toteutuksesta. Siis tämä tehtävä, siksi mä laitoin tuohon punaisella, ja antaa asiantuntija-arvio, eli tehtävä on paljon laajempi kuin niiden maakuntaraporttien ja valvontaviranomaisten raporttien niin yhteenvetoja. Tämä on valtavan suuri uusi arviotehtävä meille, ja tässä kokonaisuudessa mielenterveys- ja päihdepalveluja sitten myös arvioidaan. Palaan siihen vähän myöhemmin. Ja sitten me parhaillaan työskennellään myös osana tätä ohjauskuvaa, niin se, että mikä on se Liisa-Maria näyttökin, jossa muun muassa noita indikaattoripohjaa, että mikä on se vähimmäistietosisältö, mitä kohden niitä maakuntia sitten seurataan ja arvioidaan. No sitten tätä THL:n asiantuntija-arviota, sitä hyödynnetään sitten myös valtakunnallisissa tavoitteissa soten järjestämiselle ja sitten myös maakuntien arviointimenettelyn käynnistämisessä. Ja tämän kuvan ulkopuolelta sitten vielä yksi kokonaisuus, jossa tulee se THL:n arvioraportti tulee sitten arviointiin, se on itse asiassa maakuntalaissa sanotaan, että maakunnan tarkastuslautakunnan on omassa työssään huomioitava se THL:n arvioraportti. Ja nämä kaikki nyt kun katsotaan, että mihin joka puolelle tämä betonoituu, tämä tavallaan tämä THL:n arvio, se menee toisaalta sinne VM:n niin kuin ohjauksen ja maakuntien ohjauksen väliseksi pohjaksi, se menee STM ja maakuntien välisen ohjauksen pohjaksi, ja se on vielä siellä maakuntien tarkastuslautakunnan niin kuin perälautapykälänä. Niin se tarkoittaa sitä, että tälle tulee hyvin merkittävä keskeinen rooli tässä ohjauksessa tälle työtä, jota me parhaillaan nyt hyvin vahvasti käynnistellään. Me olemme tätä valmistelemassa nyt tätä kokonaisuutta sillä lailla, että mitä kohden sitten arvioidaan ja on tässä kesän aikana ja loppukeväästä työskennelty hyvinkin paljon. Siinä pohdittiin sitä, että miten tämmöinen arviointitoiminto sitten voidaan niin kuin strukturoida ja valmistella. Ja silloinhan on tietysti keskeistä se, että mitä vasten tämä arviointi tehdään. Mitä kohden niitä maakuntia arvioidaan. No tietysti niitä arvioidaan niin kuin yleensä tätä soten kokonaistoimintakykyä kohden. VM on tietysti kiinnostunut eurojen käytöstä erityisesti, mutta että meidän lähtökohdista kun katsotaan, niin tietenkin sitä arviota täytyy tehdä sote- ja makulakien tarkoituspykälissä mainitut tavoitteet, joista osan kävin tuossa äsken, mutta sitten hyvin keskeisenä myös ne sisältölakien tavoitteistot. Täytyy olla siellä, niin kuin, se arviopohja täytyy niin kuin huomioida niin.
ja valinnanvapauslainsäädännön tavoitteet ja niin edelleen. Ja sitten vielä varmaan ehkä vuosi ja mahdollisesti myös jopa vähän aluekohtaisesti sitten STM ja VM näkemykset fokusoinnista. Ja siellä on sitten nämä eri arviointiulottuvuudet, joita on nyt nämä perinteiset, saatavuus, laatu, kustannusvaikuttavuus, asiakaslähtöisyys, yhdenvertaisuus ja niin edelleen. Ja sitten tulee tosiaan sitä sisältöä sitten, joka on jollakin tavalla johdettava. Meillä on kesken vielä se keskustelu STM:n kanssa, että miten sitä johdetaan esimerkiksi niistä substanssilainsäädännöstä, mutta me käydään sitä nyt parallaan ja se antaa tosi mielenkiintoisen lähtökohdan tälle. No silloin tähän muodottuu tämmöinen vähän niin kuin meidän ihmiset sanoo 3D-palkki. Ja esimerkiksi niin siellä on sitten kaikissa maakunnissa, että esimerkiksi toi nyt tuossa toi oranssi, niin se nyt voisi olla vaikka mielenterveys- ja päihdepalvelut kokonaisuus jossakin maakunnassa. Ja tuolla dimensiolla sitä sitten työtä tehdään ja käytetään niitä kaikkia indikaattoreita ja keskustellaan maakuntien kanssa. Että tätä arviota ei koskaan tule pystymään tekemään sillä lailla, että me kerätään jotakin dataa ja raportteja ja sitten istutaan ja analysoidaan ja pohditaan. Sen on pakko sisältää maakuntien kanssa käytävän vuorovaikutuksen keskustelu, miltä tämä näyttää. Esimerkiksi se, että miten maakunnat on saanut ne rakenteensa pystyyn. Ei sitä niin kuin by the book kyllä voi tehdä, siellä täytyy käydä. Se on myös kesken, että miten sitä sitten jatketaan, mutta eteenpäin mennään ihan hyvää vauhtia tässä. No sitten mielenterveys- ja päihdepalvelut sote-uudistuksen keskiö. No Liisa-Maria sitä toi tuossa ja Lottakin itse asiassa tälle audionssille on tietysti ihan niin kuin itsestään selvää, että ne on siellä keskiössä ja ne tulee olemaan myös sen arvioinnin keskiössä. Ei sitä tarvitse hirveästi perustella, se on ihan selvä. Se kansanterveydellinen ja taloudellinen merkitys on näissä kokonaisuuksissa niin valtava. Jos ajatellaan, että 40% työkyvyttömyyseläkkeestä myönnetään mielenterveyssyistä ja jos on arvioitu, että PKT:stä 3% kustannukset aiheutuu näiden kokonaisuuksien ympärillä. Eli hyviä uutisia sillä lailla, että tämä aihekokonaisuus, vaikka ihan varmaan aiheestakin usein puhutaan, että on jäänyt syrjään ja jää jalkoihin ja niin edelleen, se on varmaan niin kuin totta, mutta että pelkästään tämä kustannuspuoli nyt ja sitten tämä meidän uusi malli, jossa meillä VM vahvasti osallistuu myös tähän ohjaukseen sit jatkossa, niin ei hätää, tämä tulee nousemaan ihan tämän takia pelkästään keskiä. No sitten mä otan tänne jotakin tällaisia esimerkkejä tavallaan. Esimerkiksi kun tehdään näitä arvioita, niin minkälaisia kokonaisuuksia sieltä nyt sit voi niin kuin nousta. Tämä on Jukan dia, Jukka on pitänyt esitelmän 4.5.2017, mutta esimerkiksi tämän tyyppisiä asioita sieltä sitten voidaan systemaattisesti johtaa. Ei vain mielenterveys- ja päihdepalvelun osalta, nyt monien muidenkin kokonaisuuksien osalta. Että esimerkiksi jos 30-vuotiaista vakavaa masennusta sairastavista vain 31% on hoidon piirissä, niin tarvitsiko tehdä jotakin? Tarvitsiko tehdä maakunnissa jotain? Tarvitsiko tehdä niin kuin kansallisesti vielä lisää jotain? Elikkä Liisa-Maria käytti tuossa ihan hyvän puheenvuoron minusta siitä, että kannattaa miettiä, että tarviiko kaikkeen uusia ohjelmia. Nyt tämä uusi järjestelmä ja varsinkin nämä uudet arvioinnin mallit ja muuta, niin meidän on pakko reagoida näihin asioihin sit myös niinku sieltä kautta. Joku kokonaisuus tarvii uuden ohjelman, joku ei, mutta uskon, että moni asia tulee entistä läpinäkyvämmin sitten niinku tarkisteluun ja sitä kautta sitten niinku tekemisen kohteeksi myös. Tässä on toinen esimerkki, minkälaista tietoa me sitten saamme valtakunnallisesti nyt jo jatkossa sitten yhä enemmän ihan tuon tehtävän määrittelyn kautta yhä enemmän sitten maakunnallisesti tulemme tarkistelemaan vielä näitä kokonaisuuksia ihan vain siksikin, että se lainsäädäntö meitä siihen velvoittaa. Voidaan katsoa sitten psykiatristen erikoissairaanhoidon potilaiden määrää, joka tässä nyt, niin kuin tiedätte hyvin, on jonkun verran lisääntynyt. Voidaan katsoa asumispalvelujen asiakkaiden määrää ja sitten voidaan, tämä on tämä meidän tietysti, tämä on niin kuin tämmöinen kehudia, millä kelpaa mennä tosiaan kansainvälisille foorumeille ja kertoa, että kuinka paljon meidän laitoshoidon päivät on vähentynyt. Se toinen puoli siitä sitten on se, että no, onko avopalvelut sitten lisääntynyt niin paljon, että tosiasiallisesti ihmiset saavat tarvitsemansa hoidon.
ja vai minkä verran tästä sitten tätä syö sitten se, että mielenterveysasumispalvelujen päivät on taas sitten aika merkittävästi niin kuin lisääntynyt. Että tämmöisissä kokonaisuuksissa meidän täytyy sitten koko tätä järjestelmää pohtia, niin kuin on tähänkin asti tietysti pohdittu, mutta pohditaan sitten entistä paremmassa yhteistyössä maakuntien ja valtiovallan kanssa sitten. Sitten mä otin tähän muutamia näkökulmia tästä nuorten tilanteesta sikäli, että meillä on tietysti Mieliohjelma on tehnyt hyvää työtä ja moni muukin on tehnyt hyvää työtä, mutta kyllähän meidän niin kuin nämä trendit näiden nuorten osalta niin näyttää tällä hetkellä aika huolestuttavalta sikäli, että jos katsotaan esimerkiksi mielenterveysperusteisesti sairauspäivärahaa saaneita, niin noi nuoret aikuiset on tuossa noin sininen viiva 18-24-vuotiaat, että vaikka tuolla muuten toi trendi on vähän niin kuin laskusuuntainen ja sitten tasaantumassa, niin kyllä siellä nuorten puolella selkeästi näyttäytyy ongelma. Ja tätä voidaan katsoa sitten montaa muutakin kautta. No tässä on nuorten, tässä on itse asiassa koko väestön alkoholin käytöstä. Tämä nyt tuli esimerkkinä lähinnä siitä, että meillä on jo tosi paljon maakunnallista dataa näistä. Nuorten osalta sitten, kun katsotaan tätä tilannetta, niin meillä on sitten haaste siinä senkin takia, että meillä ei ole oikeastaan tällä hetkellä nuorten haastatteluun perustuvia koko maata edustavia väestötutkimuksia. Et nyt kun me pohditaan sitten sitä, että mitä kaikkea meillä on ja mitä pitäisi lisätä ja muuta, niin tässä kohtaa on selvä haaste ihan tuon tulevaisuuden arviointitehtävänkin osalta. Me emme ihan tarpeeksi tiedä kaikista asioista Suomessa. Mä oon vähän huono kuuntelemaan sellaista, kun aika paljon puhutaan tässäkin sote-reformin yhteydessä, että kun ei ole tietoa, ei ole sitä ja tätä ja tuota, niin missä maailman maassa lopulta olisi, onko jossain maailman maassa paremmin tietoa sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmän kokonaisuudesta kuin Suomessa? Kokonaisuudesta nimenomaan. Jos joku tietää, mikä se maa on, niin kertokaa mulle, kun mä ihan mielellään kuulisin, mä en ole vielä äkkiä pystynyt niin kuin identifioimaan. Voi tietysti olla, että on, mutta että kyllähän meidän niin kuin kokonaisuutena tietoa on tosi hyvin. Se on alikäytettyä sen sijaan vahvasti myös päätöksenteon niin kuin pohjassa. Toinen esimerkki näistä nuorista nyt sitten, että vaikka meidän psykiatrinen sairaalahoito on ihan suunnitellusti vähentynyt, niin nuorten osalta niin se tilanne ei näytä siltä, ja erityisesti siis nuoret, 13-17-vuotiaat potilaat, niin katsokaa, mitä tapahtuu heidän psykiatrinen sairaanhoidon käytössä. Se lisääntyy ihan merkittävästi. Ja Mauri Marttunen, joka istuu täällä audienssissa, on minua opettanut monessakin asiassa, mutta myös siinä, että nyt kun me puhutaan esimerkiksi nuorten syrjäytymisestä, me aika helposti mennään keskusteluun sosiaalisista oloista, sosiaalisista ongelmista ja niin edelleen. Mutta siellä on sairaita nuoria, jotka tarvitsisivat diagnoosia, jotka tarvitsisivat hoitoa ja niin edelleen. Se pitää muistaa tässä keskustelussa niin kuin todella vahvasti pitää yllä. Se on ehkä jonkin verran jäänyt nyt niin kuin alikeskusteluun. Ja uusi esimerkki vielä nuorista. Mielenterveysperusteiset sairaslomat on lisääntynyt 18-24-vuotiaille. No, tuli varmaan tämä nuorten viesti selväksi. Mä en enempää oikeastaan tästä. Ja ehkä yhden näkökulman vielä se, että nyt sitten tässä uudessa järjestelmässä, joka on, mä itse pidän sitä kyllä monessa suhteessa erittäin hyvänä, tämä integraatio kyllä minusta toteutuu siltä keskeiseltä osalta, mitä haettiin, eli järjestämisvastuu on yhdellä taholla jatkossa, joka mahdollistaa voimavarojen uudelleen allokoinnin ihan toisella tavalla kuin koskaan tähän, tai sanotaan, kuin 90-luvun desentralisaatiopäätösten jälkeen. Se on hyvä asia, se on se integraatio itse asiassa, mistä maailman muut maat mukaan lukien Pohjoismaat, joita me oltiin pahasti jäljessä reformityössä, niin ovat itse asiassa kateellisia suomalaisille. Mä kävin toissa viikolla Tanskassa pääjohtajakokouksessa ja siellä jopa tanskalaiset sanovat, että he kateellisina seuraavat nyt sitä, kun Suomi on lähtenyt ottamaan tätä laajaa järjestämisvastuun integraatiota. Mutta nyt siellä voi olla nyt sit tällaisia haastekohtia, niin kuin tämäkin taitaa olla Maurin valmistelevia dioja, että mikä se maakunnan ja kunnan järjestämisvastuu, sitten oppilashuolto, opetus, koulu, mielenterveysasiat. Siellä on varmaan ihan oikeasti tässä nuorten ja lastenkin osalta. Siellä on semmoinen kohta, joka on semmoinen, joka vaatii ihan oikeasti niin kuin erityishuomioita, että se laaja sote
järjestämisvastuun integraatio maakunnan tasolla ei kaikkia näitä ongelmia ratkaisi, ja jossakin kohden se voi jopa pahentaa, jos ei olla tosi tarkkana. Tämä on semmoinen kohta, jossa varmaan pitää tosi ja Lotta puhui äsken tuosta mielenterveys- ja päihdeasiasta ihan samalla lailla. Tämä on huolestuttava kohta. No sitten kun pohditaan, että mitä sitten jatkossa niin kuin tarvitaan, en mä malta olla menemättä takaisin aina tähän mieliohjelmaan, kun se oli niin huikea juttu minusta ja oli tosi hienoa, että sai olla sitä siinä alussa niin kuin tekemässä ja rakentamassa ja pohtimassa, niin varmaan se seuraava vaihe sitten riippuu vähän siitä, että missä määrin me on nyt näissä tavoitteissa sitten onnistuttu vahvistamaan mielenterveys- ja päihdeasiakkaan asema. Onko se niin kuin ihan priima nyt vai onko siinä vielä jotakin tekemistä ja onko meillä tehty tarpeeksi mielenterveyden edistämisessä ja päihteettömyydessä? Olemmeko me onnistuneet painottamaan sitä avoja ja peruspalveluja? Ja jos olemme, niin onko esimerkiksi mielenterveysasumuspalvelujen se konsepti tällä hetkellä sellainen kuin sen pitäisi olla? Vai mahtaako sen esimerkiksi jäädä asiakkaat liian pitkäksi aikaa? Ja sitten palvelujen ohjauskeinoja. Niitä on pystytty vahvistamaan hyvin tämän ohjelman aikana. Ja nyt meille tulee uudenlainen maailma, jossa on niin kuin uudenlaiset kokonaisuudet ja miten siinä konseptissa pystytään niitä ohjauskeinoja vahvistamaan. Tässä oikeastaan tämä, mitä halusin sanoa tästä minun mielestä tosi vaikeasta otsikosta, mutta eli laajasta ikkunasta THL katsoo tätä mielenterveys- ja päihdepalvelujen asemaa tulevaisuudessakin niin kuin tähänkin mennessä, mutta ehkä vielä antaa meille vielä laajemman mahdollisuuden kuin aikaisemmin nämä meidän uudet tehtävät. Kiitos. Kiitos Marina, epäilemättä näin on. No niin, nyt meillä olisi hyvin aikaa käydä keskustelua ja kysymyksiä Marina Erholalle. Olkaa hyvä. Mä olisin itse kysynyt nyt, kun sä tuossa lopussa otit esille sen, että joo, että tietyt tähän kokonaisuuteen kuuluvat ihan oikeasti palvelut jäivätkin sen kunnan vastuulle, joka vastaa sitten perusopetuksesta, niin ulottuuko THL-lonkerot sinne kuntatasolle tässä asiassa? No, THL-lonkerothan kyllä, ne kyllä ulottuu tätä laajalle sekä valtionhallintoon päin että kuntiin ja maakuntiin päin, niin kyllä meillähän on tosi vahva verkosto ja linkistö niin kuin joka puolelle. Kysehän on tietysti sitten vähän niin kuin siitä mandaatista ja siitä, että miten nyt esimerkiksi, nyt katson ihan puhtaasti esimerkiksi tämän uuden arviotoiminnan kannalta, niin miten se maakunta itse asiassa sitten siinä omassa arviossaan pystyy niin kuin sisällyttämään sen kuntapuoleen ja muuta. Että lonkerot ulottuu kyllä, mutta että onko meillä ikään kuin sitten niin kuin ihan täsmennetty näkemys siitä, että mitä ja miten me tehdään, niin ei varmaan ole tällä hetkellä vielä. Sitäkin pitää miettiä. Tämä on hyvin mielenkiintoinen tämä mandaattikysymys STM ja toisaalta OKM:n hallinnon alojen välillä. Toinen tulokulma tässä on se, että yliopistot, korkeakoulut, ammattikorkeakoulut, siis korkeakoulut yleensä, kovasti peräänkuuluttavat sitä rooliansa uusissa maakunnissa, ja kun sitä formaalisti ei ole, mutta yhteistyö on silti välttämätöntä ihan alkaen meidän ammattihenkilöiden koulutuksesta ja muusta, niin meillä on tässä mielenkiintoinen haaste. Oliko siellä kysymys? Ole hyvä. Joo, Jussi Suojasalmi Sovatex-säätiöstä. Kiitoksia hyvistä alustuksista ja tiedosta. Mä olisin tuonut tähän semmoisen näkökulman, joka hyvin harvoin oikeastaan missään nyt tämän soteen liittyvissä tai edes mielenterveys- ja päihdepalvelujen integraatiokeskustelussa nousee esille, on näiden mielenterveys- ja päihdepalvelujen lisäksi niin pitkäaikaistyöttömien työllisyyden hoidon ja mielenterveys- ja päihdepalvelujen integraatiokysymykset ja asema tulevassa sotessa. No, tämä on samaan aikaan kuin maakuntauudistus, kasvupalvelut ja työllisyyden hoidon järjestämisvastuut ynnä muut tulee todennäköisesti muuttumaan tavalla tai toisella. Ja riippuen sit siitä, että mikä tulee olemaan maakuntien rooli esimerkiksi kuntouttavan työtoiminnan järjestämisvastuussa. Tämä olisi asia, joka tulisi erityisesti mielenterveys- ja päihdeasiakkaiden näkökulmasta ottaa huomioon. Se jää tällä hetkellä täysin lapsipuolen asemaan. Ja työllisyyspalveluissa ei ainoastaan maakunnallisella tasolla, vaan valtakunnallisella tasolla näyttää olevan ehkä tämmöinen elinkeinopoliittinen ajattelulogiikka tällä hetkellä. Että pitkäaikaistyöttömistäkin puhutaan ikään kuin avoimien markkinoiden
työllisyysresurssina. Ja nyt niin kuin näyttäytyisi siltä, että jopa pitkäaikaistyöttömienkin kohdalla tulee niin kuin kahtia jakoa. Että siellä on niin kuin parempi osaset työttömät ja sitten on erittäin heikossa toimintakyvyssä olevat työttömät asiakkaat. Ja nyt nämä niin kuin tietyt linjaukset, tietyt toimintamallit työllisyyspalvelussa heikentää entisestään heikossa toimintakyvyssä olevien pitkäaikaistyöttömiä palvelurakenteita. Ja tämä on mun mielestä niin kuin huolettava kehitys. Me tiedetään, että erityisesti entisten typpien asiakaskunnassa, niin noin 60% on joko mielenterveys tai päihde tai molemmat häiriöt niin kuin ensisijaisena syynä siihen pitkäaikaistyöttömyyteen. Tai se on tullut sen niin kuin aikana. Ja nyt näyttäisi, että kun työllisyyspalvelussa tämän segmentin niin kuin etenemismahdollisuudet kuntouttavasta työtoiminnasta palkkatukityöllistämiseen heikkenee, niin heidän sote-palvelujen tarve ja kuntoutuspalvelujen tarve entisestään kasvaa, vaikka he on lähtökohtaisesti aika huonosti arvioituja ja tutkittuja. Et meillä itselläkin on paljon siis päihdehoitohistorian taustaisia ja ehkä vielä enemmän psykiatrisen hoidon taustaa tai historialla olevia asiakkuuksia nimenomaan niin kuin pitkäaikaistyöttömien työllisyyspalvelujen niin kuin siellä palvelutuotannossa. Ja tämä on asia, mikä ei hirveästi tällä hetkellä nouse esille oikeastaan missään keskustelussa. Nyt näissä erilaisissa rakenne- ja lainsäädäntövalmistelussa tämä pitäisi ottaa huomioon, koska se helposti jäätyään pois tulee lisäämään raskaan hoidon tarvetta. No niin, se on just niin. Se on juuri niin kuin sanot, ja äärimmäisen hyvä näkökulma. Nythän tietysti se, että maakunta järjestäjänä, okei, se antaa mahdollisuuksia nyt sitten lisää. Maakuntahan on kasvupalvelujen järjestäjä siellä sitten, jotain poikkeuksia lukuun ottamatta, mutta tietysti sitten, jos on hirveän iso maakunta ja muu, niin sehän on sitten ihan teoreettista, että jos se maakunta on siellä järjestäjänä, että sehän täytyisi nyt saada sitten vietyä jotenkin sinne niin kuin alemmalle tasolle. Mä oon Hämeenlinnasta kotoisin, mutta olen asunut siellä parikymmentä vuotta, ja Hämeenlinnassahan oli aikoinaan ihan, taisi olla, olisiko siellä kaikkein innovatiivista tehtiin silloin aikoinaan, niin oli ihan ehkä ensimmäisiä näitä työvoiman yhteispalvelukeskuksia ja muuta, ja silloin jo vuosia sitten käytiin tätä keskustelua hyvin vahvasti ja räätälöitiin niitä, että mun mielestä on tosi hyvä, että sä otit ton näkökulman nyt niin kuin esille, ja meidän pitää vaan rohkeammin ja jatkossa enempi pitää sitä, varmaan monien muidenkin sairausryhmien osalta, mutta kyllähän se nyt erityisesti koskee varmaan mielenterveys- ja päihdeongelmaisia ja niitä nuoria myös erityisesti. Että miten se sitten sieltä niin kuin maakunnan järjestämisvastuusta sitten operationalisoidaan itse asiassa sitten käytännön tekemiseksi, niin sehän voisi olla itse asiassa semmoinen homma, mihin kannattaisi niin jotakin pilottirahaa antaa niin kuin sen tyyppiseen toimintaan. Mahdollisesti Helena Vorma voisi kommentoida tätä tuolta kärkihanke, niin, ehkä TEAS-hanke maailmasta, mutta totean tähän, että itse asiassa tässä virkavalmistelussa tämä on toistuvasti esille nouseva. Me itse vedän kahta valmisteluryhmää, jossa meillä on TEMistä nimenomaan tästä asiasta vastaava hyvinkin innostunut virkamies mukana. Ja se on ehkä vaan niin kuin tämmöinen jaksotuskysymys, missä vaiheessa se nousee uudestaan. Me ollaan perusesitykset tästä aihepiiristä saatu näissä työryhmissä ja tuossa reilu puoli vuotta sitten. Et kyllä se siellä niin kuin tulossa on, ja nyt ehkä tämä tilanne, missä maakunta- ja sote-uudistuksen valmistelu on myöskin organisatorisesti yhdistetty, niin kuin avaa tämän seuraavan faasin. Et kyllä on mukana valmistelussa. Haluuko Helena täydentää? Tosiaan tämä on tunnistettu hallituksen kärkihankkeissa sillä lailla, että yksi kärkihankkeistahan on osatyökykyisten kärkihanke, joka jakautuu aika moniin projekteihin. Osa niistä on TEMin vastuulla, osa STM:n, osa tehdään yhdessä. Ja näissä sitten toisaalta niin lähestytään tämän sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmän kautta ja sitten toisaalta työvoimapalvelujen kautta sitä, että mitkä on nämä polut työllisyyteen, mutta sitten myöskin mitkä on polut osallisuuteen ylipäätänsä ja osallistumismahdollisuuksiin. Näissä on kokeiluja eri puolilla Suomea. Kärkihankkeethan on sen verran pitkällä, että tietysti hallituskauden loppuun mennessä alkaa
tulla tuloksiakin niistä alueellisista kokeiluista. Meillä itse asiassa niin yhtä tämmöistä alueellista tähän kärkihankkeeseen liittyvää kokeilua esitellään nyt iltapäivällä tässä, okay. Mutta ei ehkä ihan tästä näkökulmasta, mikä nyt nostettiin esille, vaan siinä on vähän toinen näkökulma. Hyvät ystävät, kysymyksiä olisi varmasti paljonkin, mutta nyt siirrymme kahvitauolle jatkamaan keskustelua ja palaamme tänne kello 14 ja silloin puheenjohtajana jatkaa Jukka Kärkkäinen. Kiitos teille.